Lyhyestä virsi kaunis. Terve vaan kaikille. Minä olen Joona Mielonen ja minä olen Kotkan kaupunginvaltuuston varapuheenjohtaja, aluevaltuutettu Kymenlaaksossa ja sitten Vasemmistoliiton ryhmyri tuolla aluevaltuustossa. Me luen teille pienen listan. Työttömyysturvan lapsikorotukset on poistettu. Työttömyysturvan suojaosa on poistettu. Ansiopäivärahaa on pienennetty. Työssäoloehtoa on pidennetty. Omavastuuaikaa on pidennetty. Lomakorvaukset siirtävät työttömyysturvan alkamista. Palkkatuki ei kerrytä työssäoloehtoa. Aikuiskoulutustuki on lakannut. Sairausloman ensimmäinen päivä on palkaton. Asumistuesta on leikattu. Työtulot leikkaa asumistukea aiempaa nopeammin. Omistusasuntojen asumistuki on lakkautettu. Toimeentulotuen perusosan leikkaus on toteutettu. Kelan etuuksien indeksijäädytykset on toteutettu. Karenssit ovat koventuneet. Toimeentulotukea voidaan pudottaa 50% ensimmäisestä rikkeestä. Työttömyysturvassa joudut työssäolovelvolliseksi jo toisesta rikkeestä. Asiakasmaksuja on korotettu hyvinvointialueilla useilla 10%. Lääkkeiden omavastuuta on korotettu. Lääkkeiden arvonlisäveroa on nostettu. Ruoan arvonlisäveroa on korotettu. Halparuoan myyntiin suunnitellaan rajoituksia. Hyvät ystävät, minä luin teille just Petteri Orpon hallituksen pienituloiseen ja köyhään kansalaiseen kohdistettui leikkauskohteita. Tai ainakin osan niistä. Melko läkähdyttävä kokonaisuus. Kun minä pohdin tätä puhetta ja etin tämän valtavan vyöryn eessä tarttumapintaa, niin hyvät ystävät, minä tunsin voimattomuutta. Koska silloin minä ymmärsin, että tämä juuri on se hallituksen keino toimii ja varmistaa asioiden eteneminen heille haluttuun suuntaan. Ja politiikassa tälle taktiikalle on olemassa omat terminsä. Shokkidoktriini. Sitä tarkoitetaan tilaa, jossa luomalla taloudellinen kriisi saadaan kansalaisten huomio herpaantuessa vietyä läpi suuria eliitille suotuisia rakenteellisia muutoksia läpi. Saturaatiotaktiikaksi taas kutsutaan tapaan, jolla kenttä täytetään niin valtavalla määrällä esityksiä, että media tai kansalaisjärjestöt eivät ehdi niihin kaikkiin reagoimaan. Ja näitä molempia taktiikoita nykyhallitus on sumeilematta käyttänyt hyväkseen. Ja ikävä kyllä onnistuneesti. Edellä lueteltu valtava määrä kaikkein heikoimmassa asemassa oleviin kohdistettuja leikkauksia ei pitäisi mennä läpi missään sivistyneessä ja humaanissa yhteiskunnassa ilman vastareaktiota. Juha Sipilän miedontulinen hallitus veti Helsingin moneen kertaan täyteen mielenosoittajia. Ja nyt tämä Orpo-Purran 4 chilin hallitus polttaa kansan suuta niin, että ääntä ei tule. Hyvä mielenosoitusväki. Tästä syystä mä olen äärimmäisen onnellinen ja tyytyväinen, että te olette saapunut näin sankoin joukoin tänne Manskille osoittamaan, että hallituksen lähtölaskenta on alkanut. Ja jos haluatte huutaa mukana, niin voisin huudattaa teille tähän pienen lorun, jolla vauhditetaan tätä lähtölaskentaa. Ja se menee näin. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. Osaisitteko se tällaisen? 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. Joo, näin lähtölaskenta on alkanut. Ja sen tietää siitä, hyvät ystävät, että hallitus alkaa pian niittämään omaa satoaan, jonka se EK:n kanssa hallitusneuvotteluissa aikoinaan kylvi. Tämä kaikki pohjautuu vääriin talousideologisiin lähtökohtiin, köyhän ja pienituloisten päähän potkimiseen ja etuoikeutettujen etujen entistä isompaan oikeuttamiseen. Ja nyt näemme tämän politiikan tuloksen. Suomessa on ennätystyöttömyys, asunnottomuus on kääntynyt jyrkkään kasvuun, Suomessa on konkurssien aalto, yrityksiä on yhtä paljon kaatunut viimeksi vuonna 1997. Talous voi huonosti
Ja se on vain Orpon hallituksen syytä. Hyvät ystävät, perussuomalaiset yrittävät epätoivoisesti tietenkin kääntää kaiken maahanmuuton ja Sanna Marinin hallituksen viaksi. Ja sehän kertoo vain siitä, että heiltä ovat argumentit loppuneet näiden kylmien päätösten perustelemiseksi. Mutta mistä muusta tietää, että lähtölaskenta on alkanut? Minun otti tänään yhteyttä hyvin oikeistolainen palomiehenä työskentelevä henkilö, jonka ollaan sosiaalisessa mediassa väitelty monen vuoden ajan. Ja hän lähestyi minua kertomalle, että hän on nähnyt viime aikoina työssään niin paljon ahdinkoa, että on alkanut muuttaa mielipiteitään. On alkanut hylätä oikeistolaisia ajatuksia. Toinen merkki siitä, että lähtölaskenta on alkanut, on se, että hallituksen leikkaukset on alkanut tuntumaan jo keskiluokankin selkänahassa. Yle on nimittäin uutisoinut, että ruoka-avussa on nähty työtä tekeviä omistusasunnon omistajia. Ja kun keskiluokan elintaso on uhattu, hallitsijoita kaatuu. Se on ollut tosiasia ihmiskunnan historiassa vuosituhansien ajan. Lähtölaskenta on totisinta totta, ja meidän tehtävä on nyt varmistaa, että lopussa starttipistooli laukeaa. Politiikka on hyvin talouskeskeistä, ja minä huomaan itsekin perustelevan yleensä omia mielipiteitä oikeistolaisten antamien raamien puitteissa. Mutta hyvät läsnäolijat, kaikkein tärkein asia on viime kädessä ihminen. Tärkein on se yksilö siellä numeron takaa, jonka arki on selviytymistä päivästä toiseen. Viime joulun alla hyväntekeväisyyskeräysten toivelistat nimittäin kertoo aika karu kieltä ihmisten taloudellisesta ahdingosta. Silloin kun joululahjaksi toivotaan huulirasvaa, jauhoi tai sokeria, voi ymmärtää, mikä kansalaisten arjen todellisuus on. Ja huolestuttavinta on tällä hetkellä, että heikoimmassa asemassa olevan ihmisen turvaverkkoja revitään rikki nyt niin monelta suunnalta. Heikennyksiä ei ole tehty vain yksilöön kohdistuvista taloudellisista tuista tai hinnan korotuksesta, vaan leikkauksia on tehty myös muualta julkiselta sektorilta, joiden heikennyksen ensisijaisia kärsijöitä on aina nämä samat ihmiset, joilta jo muutkin leikkaukset on tehty. Meidän hyvinvointialueiden rahoitus on täysin levällään ja valtiovarainministeriön talouskuripolitiikan alainen. Se leikkaa tukea ja pakottaa hyvinvointialueet mahtikäskyllään tekemään todella tuhoisia toimia. Terveysasemia ajetaan alas täällä Kymenlaaksossakin, työntekijöitä irtisanotaan, asiakasmaksuja on korotettu ja pelotellut aluevaltuutetut tekee kaikenlaisia typeryyksiä, kuten esimerkiksi, että yrittää paikkaa 30 miljoonan alijäämäisen talouden 700 000 euron leikkauksella poistamalla kehitysvammaisilta työosuusrahan. Nyt suunnitteilla on vielä uusia leikkauksia 100 miljoonan edestä sote-puolelle tai sosiaalipalveluiden puolelle. Kuka täällä muistaa Vilja Eerikan tapauksen vuonna 2012? Niin minäkin. Tämä ikävä, hirvittävä tragedia. Niin sen tragedian takia havaitut puutteet lastensuojelussa korjattiin onnettomuustutkintakeskuksen toimesta. Ja nyt hallituksessa jumalauta väläytellään muun muassa heikennyksiä tämän ansiosta saatuihin mitoituksiin. Ja sanon, että tämä hallitus on Suomen suurin turvallisuusuhka. Ja sitten myös kunnat jatkaa edelleen valtiontalouden paikkaamista. Varsinkin varhaiskasvatuksessa ja opetuksessa leikkaukset näkyy. Erityisen tuen uudistuksessa kärjistään kaikki lapset ensi syksystä lähtien sysätään samaan luokkaan säästöjen toiveessa. Oli sitten mitä tahansa erityisen tukea ollut aikaisemmin tai vaikka olet saanut kehitysvammadiagnoosin. Opettajien keinot tukea moniongelmaisten perheen lapsia on todella pienet. Kolmas sektori on koko maassa myös ongelmissa tulevan vuoden aikana. Sosiaali- ja terveyspalveluita hoitavat järjestöt rahoittavat usein toimintaansa avustuksien lisäksi tuottamalla vaikkapa kuntouttavaa työtoimintaa. Ja hyvät ystävät, nyt kuntouttavaa työtoiminta ollaan poistamassa ilman, että yhdistyksillä olisi tarjolla vaihtoehtoista järjestelmää. Ja tämä uhkaa epäsuoraa kaikkea sitä tärkeää työtä, mitä yhdistykset tekee esimerkiksi heikommassa asemassa olevien puolesta. Ruoka-apu
ja erilaiset yhteisölliset toiminnot uhkaa lakata. Hyvät ystävät ja mielenosoitusväki, Petteri Orpo lupasi meille rasismitiedonannon yhteydessä puhua teoilla, ja nyt nämä teot on kyllä nähty. Näistä tekojen puhumisesta ja sanoisin, että Orpo ansaitsee kyllä suunpesun saippualla. Hyvät ystävät, tämä mielenilmaus on vasta alkusoittoa. Nyt nimittäin tehdään työtä, joka vähintään päättyy vuoden päästä käytävissä vaaleissa nykyhallituksen pöllyttämiseen ulos Arkadianmäeltä. Me toivon, että tästä mielenosoituksesta lähtee täällä Kymenlaakson seudullekin laajempi kansalaisliike, joka näkyy ja kuuluu kaduilla ja ottaa ihmisiä mukaan tähän toimintaan. Ja tähän loppuun voitaisiin vielä huudattaa kerran tämä huudatus. Oletteko valmiita? Lähtölaskenta alkaa nyt. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. 3, 2, 1, 0. Orpo, Purra, antakaa jo olla. Kiitos.